Akseli Herlevin kanssa veneparkki ja nyt aletaan tekemään sitten jälleen Big Green Eggillä ruokaa. Nyt me käytetään vähän miedompia lämpötiloja, niin miten tämä homma toimii sitten? Joo, eli meillä on nyt näitä chicken wingsia, grillisiipi. Ja laitetaan nyt nää folionyyttiin. Joo. Ja annetaan näille niinku alkukypsennys tuo folion sisällä. Hyvä. Sillä tavalla, että kun nämä on kuitenkin marinoituja, niin kaikki se marinaadi ei valu sinne grillin ritilöille ja hiilien päälle. Ja tämä on hyvä idea muussakin lihassa periaatteessa, tällaisissa broilerissa tai muista. Ei sitä tarvii niinku välttämättä aina marinaadia paistella tuolla. Ei tarvii. Ja nyt se kaikki kastike tavallaan, mikä näistä valuu tänne, jää tänne folionyyttiin, niin se pystyy kaatamaan sitä pottujen päälle tai niin, hyödyntää. Joo. Eli pannaan nää toi nyytti tonne grilliin. Mä oon tässä pikkuhiljaa samalla, että laittaa näitä makkaroita kanssa. Mä teen sitten tämmöistä pientä kasvisnyyttiä. Laitan vähän ihan raakaa pottua, ohuita viipaleita, kesäkurpitsaa, sipulia, tomaattia ja myöskin pieniä paloja makkaroita ja tehdä siitä toinen nyytti tänne kypsennykseen. Mites näitä grillejä löytyy aika monta eri kokoa? Joo, näitä useampia eri kokoa, vähän erilaisia tarkoituksia. Tää iso on vähän niinku perhemalli, tääkään ei ole isoin. Joo. Vaan sit on sellaisia niinku, meikäläinen mahtuu tulee grillistä ulos. Mut sit on ihan pieni, on semmonen niinku pöytämalli. Voisiko sellaista jopa käyttää parvekkeella? Kyllä, voit Joo, niin. Se on hyvä vinkki niille, jotka miettii, että voiko parvekkeella grillata vai ei. Niin tässä kun tämä tilanne on vähän täynnä, että tämä on niin suljettu toi se ei varsinaisesti avotuli toi. Niin, että se on niin siinä mielessä erittäin hyvä. Noin, laitetaan nytti kiinni ja katsotaan mikä on tilanne. Siellä varmaan alkaa olla vinksit siinä mallissa. Kyllä ne varmaan pikkuhiljaa. Äsken oli puhetta siitä, että tämä toimii parvekkeella hyvin, niin tämä keraminen materiaali itse asiassa NASA on kehittänyt. Oho, okei. Nyt sä voit itse kokeilla tässä, että tässä on nyt parista astetta lämmintä, niin tää ei mene tämän kuumemmaksi. Koska tämä keraminen eristää sen lämmön sisälle ja myöskin ulospäin. Että tähän poltaa heti käsiä. Kyllä, ja tämän kyllä saa 500 asteeseen. Jos olisi normaali teräsgrilli, niin tuohon jäisi nahat kiinni. Joo. Nyt kurkataan vähän nyssäkkää. No niin, hyvä. Sieltä tulee aromia jo mukavasti. Sitten pannaan näitä kanssa. Nyt tää on pikkuhiljaa kun lähtenyt kypsymään, niin neste valuu tonne alas, niin pannaan näitä myöskin tähän grillille. Nyt meillä on aika hienon näköistä kamat siellä. Oi. Hyvä. Nyt on hyvä meininki. Nyt on erittäin hyvä. Tuo oli loistava idea mun mielestä toi sun ekaksi noin siivet tuohon folio sisälle ja sen jälkeen vähän pintaa. Ja tehdään tästä ne iso partyflätteri ja lähdetään tonne venekerhon tiloihin nauttimaan herkkuja. Aletaan 2 kastiketta. Meillä on tämmöisessä duopaketissa niin pahelosen kastiketta ja chilimajoneesia, niin näistä on mukava tehdä sitten tämmöisiä grillikauden dippejä. Meillä on vati valmiina, nälkäiset odottaa tuolla, mitäs nyt tehdään? Nyt pannaan tää grilli sammuksiin, eli pannaan tää keraminen kansi tähän päälle, jolloin tuo hiilos sisällä tukehtuu. Ja nyt me pantiin aika paljon hiiliä sinne, niin me voidaan sytyttää ne huomenna uudestaan. Mahtava juttu. Nyt mennään. Mennään näytti.